elikkä tosiaan tällä videolla katsellaan toi varapyöräkotelo vähän vaiheeltaan, mitenkä meikäläinen sen teki tuohon 39 ja näin, niin ei kai siinä. Mennään katsomaan millainen siitä tuli. Joo, eli tosiaan tällainen siitä nyt sitten tuli. Tällainen kötöstys. Siinä ne on jo maalit paikallansa. Ja toi pohjalevy paikallansa. Ainut tämmönen virhe tässä sattuu tapahtuu, että tää pääty tästä pokkauksesta on tän lukkopesän keskellä. Ja toi toinen päätyhän pitäisi olla ton sauman kohdalla, mutta siinä on pari senttiä heittoa vasemmalle, mutta tässä kohtaa kun tähän on suunnitelmissa laittaa pohjalle vaneeri, sinne vahvistimet, sitten päälle vielä vaneeri ja pleksi siihen keskelle. Ja sitten jonkunnäköinen valaistus sinne vahvistimille ja sitten tonne suppari laatikko. Ja tälleen. Niin siinä kohtaa toi ei haittaa, ellei katso auton alta. Mutta tosiaan tänne tuli veettyä vallan uusi pelli tohon akkukotelolle. Sittenkin löytyy sitten kuvat tohon myöhemmälle videoon. Sitten mä en tiedä saanko mä kuvattua, mutta tolta se näyttää tuolta, sinne pitää jonkunnäköinen pensselimaali saada vetästyä. Ja no sitten voidaan ihan sukeltaa tänne auton alle. Tosiaan nämä reijät, mitkä tähän jää näistä pokkauksista, niin mä ajattelin, että mä vedän niihin sikamassa päälle. Mutta ennen sitä mä laitan siihen semmoitteet tulpat, mitkä saa sitten tarvittaessa pois, jos tonne pääsee kondensiovesi. Mutta tosiaan tämmönen tästä nyt häkkiseltään on tää. Ja sitten kun mennään tänne auton alle, niin tääkin on ympäri asti hitsattu tuolta sisäpuolelta. Ja sitten tänne. Tossa näkyy kanssa pokkauksesta reikä. Siihen sama homma. Mä vähän oikaisen vielä noin niin tosta noin. Kun se on vähän litissä. Mutta tosiaan nää on kaikki 100% hitsattu. 100% hitsattu. Tommoitteet ihan tommoitteet pienet huokoset, mitkä tossa näkyy, niin ne mä ajattelin vetää possumassalla tai tuolla kurikitillä. Sama homma. Täältä tää on kunnossa. Tänne jäi pienet reijät toki. Joku ne olisi varmasti osaavampi hitsari hitsannut, mutta tässä kohtaa niitä ei hitsata. Ja sitten tohon vaan tulee tommonen pykälä tohon noin akkukotelolle ja sitten tää on ihan muuten normaali tuolta. Että tässähän on ratkaisuna se, tai ideana se tälle leikkaukselle, että tässä kun on tää puskuri, siinä on exitit molemmille puoli, niin että saadaan 4 putken päätä, tai vaihtoehtoisesti 2, mutta molemmille puoli 1, niin sitä varten tää ollaan nyt tehty tähän 39 ja sitten se, että miten mä olisin ehkä tehnyt toisin tän homma, ois ollut että mä olisin leikannut tän paljon ylempää jopa, mutta kun tässäkin on tää auton oma pelli tässä, niin siinä on tupla, se on pistehitsillä kiinni, niin kuin siitä saattaa joku nähdäkin. Se on alkuperäisesti pistehitsillä siitä kiinni 2 pelliä, niin mä ajattelin, että vetään tohon korkoon se. Mutta nyt tehdään tää kontti vähän niin kuin laskee, tää kontin pohja tonne
keulaan päin. Toisaalta se on hyvä, saadaan vedenpoisto reijät tehtyä noihin pokkauksien tai noiden kanttien tonne päihin syvennyksiin, mutta mä olisin ehkä sen jopa vetässy vähän korkeammalle, koska täällä nähdään, että täällä olisi ollut vielä kuitenkin sentin verran varaa nostaa sitä tänne ennen kuin täällä tullaan siihen pistehitsi ja tuplapellin kohtaan. Mutta kyllä mä nyt tässä kohtaa on ihan tyytyväinen tähän tulokseen, kun hitsaustunteja on ihan heittämällä nyt varmaan nyt tämän projektin jälkeen niin 30. Tänään ei tullut montaa tuntia ja sitä ennen oli alle 20 tuntia. Niin sanotaan nyt ainakin alle 30 tuntia hitsattu koko elämässäni. Niin tää on mulle kyllä ihan riittävän hyvä. Tosiaan tää sauma ei oo mitään kedonkukkaa, niin kuin nähdään. Mutta ajaa asiansa. Jos olisi ollut kaasupullo käytössä, niin olisi varmasti tullut parempaa, mutta ydintäyte langalla ja tommotteella Weberin 250A Kiinan koneella sen turasin tonne, niin ihan varmaan siitä löytyy osa syypäätä, koska ensimmäiset hitsaustunnit on kuitenkin ihan kempillä veetty, niin oli huomattavasti parempi ja helpompi vetää semmotteella ja kaasulla. Mutta katsotaan sitten seuraavaksi, että millainen pala sieltä on leikattu pois. Tosiaan tämmönen pala sieltä on leikattu pois. Mä en tiedä saadaanko me sitä tosta nyt näkyville paremmin. Tommonen. Se on leikattu yhtenä osana, jonka jälkeen siitä leikattiin toi. Ja sit siinä oli vähän erilainen suunnitelma. Ja tosiaan täällähän on tää vedenpoistoreikä. Mun mielestä se on semmonen, korjakkaa jos on väärässä, niin siitä on otettu tulppa talteen tänne näin, mikä sitten laitetaan varmaan luultavammin tonne keskelle noitten pokkauksien väliin. Vielä sillä lailla, että se olisi olevinaan alkuperäis paikoilla ja sitten näin. Mutta kerrotaan nyt, että miksi tää kikkari on nyt tälleen leikattu ja mikä siinä oli suunnitelma alkuunsa. Elikkä tosiaan siinä oli ajatuksena se, että kun se leikataan tollain, niin se saadaan nostettua vaan ylemmäs, joka olisi periaatteessa ajanut ton saman asian mikä tuo nykyinen. Mutta siinä tuli semmonen ongelma, että kun täällä autossa on tää oma pelli tässä, niin siihen olisi jäänyt sentin rako täältä alapuolelta katsottuna tähän näin. Milloin se oltais ekassa suunnitelmassa hitsattu täältä yläpuolelta ja heitetty vahvat mämmit tänne niin sanotusti rakoon, mutta itsetunto ja perfektionisti luonneni ei oikein antanut myöten siihen, joten se homma evättiin. Sitten tää pala, mikä tässä oli, niin leikattiin sen takia pois, että kun täällä on autossa tää levennyskohta tonne päin, tonne akkukoteloon, niin siihen oltais vehetty suora pelti tän tapaisesti ja hitsattu se sitten jatkoksi tohon maalatun osion tonne suuntaan. Mutta siinä tuli kanssa sitten ongelmia, kun ei oo kanttikoneita, ei oo mitään enkä ruuvipenkkiä omistanut vielä siihen aikaan, niin tän kulman teko olisi ollut vähän haastava, kun tää menee vähän joka suuntaan mutkalla, niin ei olisi varmasti semmoista saanut tehtyä, tai jos olisi, niin ei varmasti olisi tullut siistiä. Mutta semmonen on tää akkukotelo projekti. Ja sitten katsellaan vielä myöhemmässä vaiheessa uudella videolla sitä, kuinka sinne saadaan rakennettua sitten se putkisto tolle tuplaulostulolle.
tääpä video taisi olla tässä. Tää oli tämmönen lyhyt, nopea, vähän sekava, mutta joka tapauksessa niin nähdään ensi videossa.